Toi ei ole hyvä idea. Mitä jos joku näkee sut? Vaikka pukeudunkin mieheksi, en halua haista samalta kuin he. No ehkä ne vaihda kaikkia sukkia joka päivä. Jäkä. Mä tavallaan diggaan sitä juuston tuoksua. Okei, all right. Nyt riittää. No niin, tuu pois sieltä ennen kuin ripistyt rusinaksi. Mushu, jos olet noin huolissasi, mene vahtiin. Joo. Mene vahtiin, Mushu, kun paljastan salaisuuteni naisellisilla tavoillani. Hygienia. Tuohon tuli! Mähän sanoin, että tästä ei hyvää seuraa! Wow! Hei, Ping! Ai, hei pojat! En huomannut teitä lainkaan. Tulin vain pesulle ja nyt olen puhdas. Mä häivyn. Hei! Tule takaisin! Tiedän, että me kohdeltiin sua kaltoin, joten aloitetaan alusta. Hei, mä oon Ling. Ja mä oon Chien Po. Terve, Chien Po. Ja mä oon Yao, kukkulan kuningas. Ettekä te tytöt mahda sille mitään. Ai jaa? No mä luulen, että mä ja Ping mahdetaan paljon. Mä en halua mahtaa sille mitään. Ping, meidän täytyy tapella! Ei täydy. Mehän voitais vaikka sulkea silmämme ja uida ympyrää. Älä nyt! Älä oo tollanen! Ouch! Jokin puri mua! Mihin mä oikein purasin sitä? Käärme! Käärme! On siinä kukkulan kuningas. Juku, se oli lähellä. Ei! Se oli hollilla! Se jäi tän velkaa! En halua enää koskaan nähdä alastonta miestä. Älä unta nää, mulla on kinkukiintiö täynnä.